Morjesta. Volvo, suomalainen kesäilta ja itikat. Katsotaan tällä videolla, miltä kuormaaja näyttää luonnossa, ja tehdään pari sorakuormaa ja nostellaan lavojakin. Tervetuloa mukaan! Pääsin kuvaamaan hienossa ympäristössä koneetta, ja mikäpä sopisi taustalle paremmin kuin oikea kaivurin kauha. Minulla oli ennestään pari RC-työkonemallia, ja tässä on Huinan 1/14 mittakaava auto. Ja taustalla huilaa VL-toin kaivinkone 1/16 mittakaavassa. Volvolla on painoa 6,5 kiloa. Siitä huolimatta yllättävän helposti suuttii, vaikka kuormattava hiekka on pehmeää. Painoa saisi olla kyllä vieläkin lisää. Voimaa on kyllä todella hyvin, kun jokainen pyörä vettää omalla moottorilla. Pitää opetella keventämään kauhaa täytettäessä. Huinan auto venyttelin VPL:n pitävät ja pehmeät renkaat kovien renkkaiden päälle. Eturenkkaassa sekä takana etumaisella akselilla näkyy nämä kuviot. Etenee nyt jotenkuten pehmeässä. Tämä on muuten hieno malli, mutta eteneminen on haastavaa, varsinkin tyhjällä. Näin autoon korkealle kuormatessa kauhan tilttaus vaikuttaa ihan luontevalta. Ja hyvä, että nostokorkeutta on reilusti. Tässä kauhan täyttö onnistui jo pareen. Mukava, kun sai aina kerralla täyden kauhan. Pyöräkuorma, jossa kauhan leveys tekee hiekkaan tunkkeutumisesta haastavampaa verrattuna kaivinkoneeseen. Ja riittävä massa on varmasti haaste näissä RC-työkoneissa. No, liikkeiden sujuva käyttö on tietysti ensisijasta, ja onneksi on oma kone, jolla saa reenata. Nyt on vielä hieman valoissa, että valot näkyisi kunnolla. No, ilta tässä hämärtyy koko ajan. Kuorma on taas täynnä, niin ajetaan kone parkkiin hetkeksi ja käydään kippaamassa. Tämä Huinan kuorkki on kohtuullisen painava. Koppi sekä lava on metallia. Paino sillä on yli 3 kiloa. Tässäkin on valot edessä sekä takana ja äänimoduuli. Laitetaan sitten Volvo taas tulille. Peruutussireenin voimakkuutta pystyy säätämään. Vaimensin sitä jo reilusti, mutta ehkä vieläkin voisin vaimentaa. Puskettaas puolikkaalla kauhalla. No nyt se sieltä tulee. Pikkasen luistaa tassu.
Ajattelin, että vois välillä kokeilla kuormalavojen nostamista piikeillä, joten laskettaisiin kauha. Eipä aukea pikakiinnitys. Hiekkaan meni lukitustapin väliin ja aika tiukasti jumissa. Ei onnistunut nyt työlaitteen vaihto videolla. Kyllä tässä konemieheksi tuntee olonsa. Heti alkoi remontti. Irrottelin servovarren ja sitä kautta sain lukituksen liikkeelle, mutta kerkesin jo servosta hampaan korkata. Remontin parissa kerkesi jo iltakin hämärtymään ja nyt valotkin pääsee paremmin esille. Rekvisiittona lavoilla on VPL-mallien renkaita, ja sieltähän se VPL tulee kuormaa hakemaan. Lavan rako lienee noin 10 millin luokkaa. Itsellä ei ole vielä tuntumaa, että saisi jouhasti ja tarkasti ohjattua. Kone on kyllä yllättävän hyvä hallita, joten jos vaan kuskilla on taitoa, niin tällä saa kyllä hyvin pehmeät liikkeet. Yritin kuvata aika matalalta koneetta, että saisin välitettyä videolle realistisen ulkonäön ja toiminnan. Katsotaan, mistä aiheesta voisi miettiä seuraavaa videota. Tässä tulee dokumentoitua näitä mukavia harrastushetkiä itsellekin talteen. Ilta hämärtyy ja aika päättää työpäivä, joten sammutellaan pikkuhiljaa koneet ja kamerat. Kiitoksia seurasta ja morjesta vaan!